No niin, aletaan tulemaan Länsi-Satamaan, ei Länsi kuin Katajanokalle, juu. Ei vieläkään niin voi uskoa, että näinkö se Tallinnan matka alkaa, mutta valitettavasti totuutta on katsottava suoraan silmiin, että osattiin kyllä salata tämä asia loppuun asti, mutta ihan hyvä näin. Ei sitä voi katsoa heti kertoa kaikkia ylisuutta, että pitää vähän olla salassa pidettäviäkin asioita. Kuljettaja hakee matkaliput niin sieltä maihin nousukortit terminaalista, että sen aikaa otetaan siinä, että kuski saa haettua ne sieltä Katajanokalta. Mutta aika kummallisen nimetyksen saanut kuin Kataja ja Nokka, että mistäköhän se on. Katajahan on puu ja Nokka on linnua tai variksella, että aika jännä niin terminaalin nimi. Mutta et ruvetaan olemaan tästä satamaan enää pitkä matka ole. Joo, matka Tallinnaan voi alkaa. Kuluttajariitalautakunta oli tuossa meidän vasemmalla puolella. Viivuan itämaisia elintarvikkeita. Se on linja varattu, eli se huutaa nyt se puhuu tuossa puheella. Soitamme teille takaisinpäin. Mutta mitä jos se soittaa Tallinnan laivalla, kun mä en tiedä, onko sulla kuuluvuutta Tallinnassa? Niin. Prepaid-liittymä DNAhan kuuluu Tallinnassa, mutta mä luulen, että jos ei sulla katso sitä pakettia, niin sä et pysty vastaamaan niille. Mutta olisi nyt ollut hyvä saada heidät kiinni, että ja katso, ettei sitten laivalla saatte höpöttää. Tai voitaisiin puhua laivalla sinne asti, että ollaan Tallinnan puolella. Sitten kun mennään Suomen ylitse Tallinnaan, niin sitten ei ole kuuluvuutta ehkä enää. Kun DNAlla on Baltiassa kyllä kuuluvuus, niin kuin prepaidin osalta, mutta vähän en sitten tiedä oikein, että miten se niin sitten on. Että mun mielestä siinä on kuuluvuutta Tallinnassa, että prepaidille on tullut kuuluvuus niin kuin alue Tallinnaan. Nyt tullaan tähän Natikkatorille. Ja täällä ratikoita menee ja Savon linjat ajaa. Savon linja yhteistyössä. Täältä tuli Helsingin seudun linja. 23 astetta. Joo, Tallinnassa on ihan hyvä sää. No nyt mä vaan oottelen, että soittaa. Niin, mutta ne soittaa tietysti sitten, kun ollaan Tallinnan puolella. Että justiinsa silloin, kun ollaan Tallinnassa, niin se katkeaa se kuuluvuus. Eli nyt ollaan aika lähellä jo, että... Onko se satama? Olympiaterminaali. Pohjolan liikenne. Näköhän sekin. Tuo menee Olympiaterminaali tuo Kolmosrati. Västra Hammene. Avoin työttömyys. Avoin työttömyyskassa A-kassa. Tuo menee Västra Hammene. Ajetaan nyt ratikkakiskoon. Tuohan menee Västra Hammene. Niin se on jutikka. Ei ratikka vai jutikka. Jutikka, joo. Ja se on jutikaksi nimellä. Tässä pitää vähän aikaa ajaa, niin tässä kiskoilla. Mutta mitä jos tulee ratikka päälle? No sitä mä oon kanssa tässä pohtinut, kun täällä on liikkunut, mutta ehkä ei kannata nyt mitään Kato, se on raitiovaunu on ratikka ja junavaunu on jutikka. Ja kyllä, mutta sitä ei ehkä kannata niinku pelkoa nyt teettää, että jos niinku ratikka tulee päälle. No voihan se tullakin.
No joo, pilailupuoli. Nyt mentiin pois. Ja se on vain hetkellisesti ollut tuossa. Optikko, kruunuoptiikka. Kannattaa seurata tuota ratikkaa. Olympiaterminaalihan on Katajanokan toisella puolella. Ja sinne on vähän pitemmästi matkaa. Ei oo, kun se ei oo kaukana siitä Katajanokasta. Kun se lähtee se Selja Serenade ja Sinfonia siitä ja Olympiasta. Se oli hyvä, kun täällä Helsingissä kuului aikanaan semmonen radioasema kuin Metro Helsinki. Se tuli aika hyvää tällaista musiikkia. Tää on Mukulan kiveä. Siellä ihmiset. Mitäs täällä? Mitäs nää täällä rukoilevat? Mikäs rukoiletkin näillä on? Ja meikäläinen pääsee jäsen. Pääsisikö sä tuollaiseen asentoon? Kuvittelepa. Kunhan mä pääsen lattialta ylös sinne joo. Ai et pääse. Se oli vaikeuksia, kun kaatusin, kun vein roskat, niin lensin niin mahtavasti nurin. Ylöspäin se oli aivan mahdoton. Niin. Mä pääsin sitten, mutta se oli kuule siinä ja siinä. Onneksi oli lunta. Niin. Silloin ei mennyt Tämä matkahin kyllä niin vahvasti. Hölmöyksissä ei pitkinyt laittaa toisenlaisia kenkiä, menin rokseilla viemään roskat, siinähän sitä oltiin. Hyvänen aika. Tyhmyydestä kärsii koko sielu ja ruumis. Niinpä. Kato nyt ratikka tuossa. Jaa, oma. Näet sä? Näen. Ei ole niin jutikka. Nyt ruvetaan olemaan satamassa. Joo, mennään tästä. Sitten kohta pannaan kuulokkeet pois, että kuullaan sitten puhui. Mä kuulen, kun ei mulla on musiikkia nyt saatu ollenkaan. Mä en oo hetkeä kuunnellut. Kun mä pidin nyt laskea näitä, kun mulla ei oo hetkeä täältä tullut mitään musiikkia. Eipä ne sun työkaverit pääsekään ulkomaille. Ei moni pääse.
Paitsi meillä yksi ohjaaja lähti tänään Tallinnaan, mutta hän on ainut tapaus minun lisäksi. Millä hän meni? Viking Expressillä. No se on sitä sama laiva. Niin on, hän sanoi, että hän tulee siihen. Paju tulee XPR:llä. Sanoi, että he on yön laivassa. Mutta he tulee tähän samaan laivaan täältä Helsingistä päin. Saatan jopa Pajun nähdäkin ohi mennä sitten, jos oikein hyvä holaksi käy. Kun se sanoi, että he oli ostanut tämän XPR:ssä-paketin, mihin kuuluu tämä meno, illalliset laivalla ja yöpyminen laivassa. Aha. No niin. Nyt meikäläinen pani kumppani luurinkin. Ja syöty on... No mun on pakko nyt miettiä sitä täältä. No kuulokkeet ei lähde tästä siihen. Oilla on kauan surullinen, kun se ei päässyt. No joo, mutta kato, kun ei ukkoa voi jättää. Tässä lukee, että Viking Line, eli minkähän tätä oikealle. Me ollaan Viking Linein laivalla menossa. Muistatte numero 1. No ykköseen pitää tulla, kakkosbussiin ei nousta. Että se pitää olla tää ykkönen, että päästään Lahteen. Satamakatu Helsinki Nyland. Eli Uusimaa tulee välillä ja välillä tulee Nyland, että se on vähän niin kuin, tämä ymmärtää suomeksi ja niin kuin ruotsiksi näitä niin kuin juttuja. Nyt ruvetaan olemaan satamassa, joo. Tämä nopeasti tuon matkan. Menihän se aika nopeasti, kun musiikkia oli jonne jouten ihan se. Etsitään, kun mennään tuonne satamaan. Sinne terminaaliin, joo. Etsitään sitten vessaan. Joo, mun pitää käydä, kun autossakin olisi voinut käydä, mutta kuskihan sanoi, että autossa on vehke käytössä. Scooter terminaali. Tässä ei ole laiva vielä tullut satamaan. Se on kato matkalla Tallinnasta. Niin, se on Tallinnasta matkalla tänne, joo. Eli onkohan sieltä edelliset matkustajat tulossa, että sieltä on tulossa kato edelliset matkaajat tänne sitten. Että edeltämät tulee tänne sitten, tai sitten se on tossa noin. Saadaan uusi kokemus meidän elämänkirjaan. No ei se ole tullut vielä se, saadaanhan me. No, ei se ole tullut se laiva vielä. Tai en mä tiedä sitten mihin me mennään, se on tuolla tuonnempana sitten. No niin, tultiin nyt tähän Katajan nokalle. Se on Katajanokka. Katajanokka, mutta kun me tultiin tähän Katajanokalle. Aika jännä, kun Kataja on puu- ja linnun nokka, niin sitten, että mistä tuo oikein on saanut nimensä sitten. Ei mitään. Niin, että mistä se on saanut toi. Olisiko kiva asua näissä taloissa? Sitten olisi lyhyt matka laivalla. Niin, olisi lyhyt matka Tie yli vaan. Tie yli vaan, niin olisi satamassa. Nämä on kalliita. Nämä on kalliita, kun nämä on merenrannalla. Mutta joillakin on varaa kato näihin muuttaa. Nämä on omistustaloja. Ilmeisesti. Olettaisin, että on. Rikkailla on vain rahaa. Rikkailla on varaa, mutta eihän meillä ole tällaisia asumuksia varaa sitten. Eihän me pystytä tällaisia rahoja hakemaan. No niin, nyt tuli tuo. Ja niin lähden oikein teilleriliput tuolta ja jaan ne sitten tässä autossa. No niin, kiitos. Kyydistä. Ja avata pöytä vielä sitten vasta kun kuski tuo liput, niin sitten.